Mun päivä journalismin opiskelijana, jolla on Touretten syndrooma. Aamulla mä heräsin ja olin ihan poikki, mutta petasin sängyn. Kävin hakemassa asumisyksikön pyykkihuoneesta mun pyykit, jotka mä olin pessyt edeltävänä päivänä. Mulle annettiin lääkkeet ja söin aamupalaa. Taksi odottelikin jo pihalla. Ja taksimatkalla mä mietin mulle tämän päivän uutisaiheen, koska sellainen piti olla joka aamuksi tällä viikolla. Kun saavuin koululle, avusta tuli hakemaan mut taksilta ja mentiin luokkaan. Tässä mä kuuntelen opettajaa. Mulla on tällainen fidget kautta stressilelu, joka auttaa mua keskittymään Touretten ja ADHD:n kanssa. Tic-oireita tulee tietysti myös tunneilla, mutta opettajat ja muut opiskelijat on ollut tosi ymmärtäväisiä. Yeah. Joo, ja sitten Nyyti ry ja Väestöliitto on tehnyt sen kyselyn, jonka mukaan 72% nuorista miehistä ajattelee, että yksin on pärjättävä, eivätkä puhu ongelmistaan. Ja mä ajattelin, että sit voisi tehdä jonkun tämmöisen gallupin, että mitä nuoret miehet vaikka täällä koulussa on mieltä siitä, että onko heillä niinku mahdollisuus tai taitoja tai kykyä tai kun tunteeko he, että he pystyvät puhumaan heidän ongelmista ja niinku pyytää apua ja mitä siihen voisi tehdä, että se olisi niinku helpompaa. Sain itse kirjoitettua muistiinpanoja, käytiin syömässä ja avustaja auttoi mua muun muassa ottimien ja tarjottimen kantamisen kanssa. Mä kaadoin tikin takia vahingossa kaverin vesilasin. Ruokatauon jälkeen päästiin tositoimiin haastattelemaan. Ei ehkä olisi liikaa ennakkokäsityksiä. Iso kiitos Nikolle haastattelusta ja kuvausvinkkeistä. Niko on siis journalismin toisen vuoden opiskelija. Koulu loppui ja menisin koko ajan juosta autotielle tikkinä. Oli ihanaa käydä kaverin kanssa syömässä. Sen jälkeen mentiin Touretti-vertaistuki-iltaan syömään vähän lisää. Siellä oli sakset yhdellä pöydällä, mä löin niillä itseäni tikkinä ja käteen tuli pieni haava. No siitä huolimatta oli tosi kiva tapaaminen. Sitten kotona mun tikit oli taas kaatamassa kaiken, joten ohjaaja auttoi vielä laittaa iltapalaa nam nam. Moikka! Tänään oli kiva päivä, aika vähän tikkejä, mutta silti vähän rankkaa. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Moikka, mä menen kohta nukkuun.